No moi! Tänään pelataan SimCityä striimissä. Mä loin tänne Vilduville-nimisen paikan. Täällä on 16 kaupungin paikkaa. Kinnille mä lähetin jo kutsun, koska hän sitä halusi. Ja jos haluatte mukaan tänne rakentamaan, niin mun tunnukseni on Vildem. Lähettäkää mulle kaverikutsu täällä. Mä poistan ne kaverit sitten niinku striimin jälkeen, mutta että saatte kutsut tänne näin. Ja eli 2:00 aloitetaan pelaamaan twitch.tv kautta Delivien. Käydään katsomassa tuota meidän kaupunkia, että mitä sille kuuluu. Ja mä en tiedä vielä, että pelataanko muuta sitten siinä striimissä, mutta niin lähtee aika aikaisin tänään, mutta katsotaan. Eli 2:00 twitch.tv kautta Delivien. Ja hui, mä en osaa käyttää tätä suomen kielellä. Paljon kaikkia paketteja. Mites tää toimii? Hei, apua! Kyllä, ok. Meillä on satama tuossa. Montako kertaa tuo meinaa heittää vielä jotain näkyville? Täällä oli malmeja aika paljon. Tää on aika tämmönen mäkinen paikka. Tuossa on moottoritien alku ja täällä menee joku muu tie. Eiköhän me saada tästä ihan hyvä kaupunki aikaiseksi. Nähdään sitten 2:00. Moi!